ei oo mikä tahansa huulteräjäyskynä, vaan tää lupaa kestää 8 tuntia huulilla. Nää on siis näitä Fenty Beautyn uusia huulteräjäyskyniä, koska mä menen tänä kesänä naimisiin, mä teen itse mun häämeikin, niin totta kai mulla on etsinnässä sinne pitkäkestoisia meikkejä. Ja jos tää huulteräjäyskynä oikeesti kestää 8 tuntia huulilla, niin tää tulee olemaan mun pelastus mun hääpäivänä, joten testataan tätä. Jännittävää. Mä kävin by the way itse ostamassa tän. On näitä huulteräjäyskynäksi aika kallis, mutta jos tää pitää oikeesti lupauksensa, niin kyllä mä sanon, että tää on sen arvosta. Okei, ihan super creamy. Okei. Siis tää löytyy ainakin jo ihan super kauniisti. Ja mä laitan tähän päälle tätä Lancômen Butter Glow huulipunaa. Mä ajattelin, että tää voisi niinku olla mahdollisesti huulipuna mun hääpäivänä. Niin katsotaan. Nää sopii hyvin yhteen. Mikä huulikombo? Tää huulteräjäyskynä oli tosi sellainen voidemainen, kun mä laitoin sitä, ja nyt se tuntuu sellaiselta aika kuivahtaneelta, niin katsotaan miten tää pysyy koko päivän. Mä aion syödä, mä aion elää normaalia päivääni, ja katsotaan muutaman tunnin jälkeen, mitä tää näyttää. Nopea update 2 tunnin jälkeen. Mä äsken vähän lisäsin tätä huulipunaa. Tää oli vähän täältä reunoista lähtenyt. Mä söin 2 kertaa, että niinku siihen nähden se mun mielestä on niinku pitänyt tosi hyvin. Tässä alla on niinku pysynyt tosi hyvin ja sitten tässä päällä, mutta katsotaan nyt vielä loppupäivän. Okei, tässä olisi nyt tää huulteräjäyskynä 4 tunnin jälkeen. Tää on siis lähtenyt täältä reunoista ja sitten kyllä vähän tästä päältäkin. Sanoisin, että ei tää ihan 8 tuntia kuitenkaan niinku ihan täydellisenä pysy, mutta mun mielestä pysyy kyllä tosi paljon paremmin, mitä mun huulteräjäyskynät pysyy yleensä. Siis voin vaan suositella ja aion ostaa tästä muitakin sävyjä.